Hyvää huomenta. Tervetuloa tutkimuksesta käytäntöön ja takaisin mitä uutta päihdetutkimuksesta seminaariin, joka järjestetään 3. vuotta. Mä oon Tuukka Tammi ja työskentelen tuolla alkoholihuumeet ja riippuvuudet yksikössä kehittämispäällikkönä. Ja mulla on ollut ilo ja kunnia toimia tämän samannimisen seminaarin puheenjohtajana ja pari aikaisempaa vuotta. Seminaarin idea on, niin kuin nimi kertoo, esitellä tuoretta päihdeaiheista tutkimusta, riippuvuusaiheista tutkimusta ja sitten myöskin keskustella siitä, että mikä sen käytännön merkitys mahdollisesti on. Ei puhuta suoranaisesti hyödyllisyydestä, mutta relevanssista ja käytännön ulottuvuuksista. Ja jotta tämä keskustelu varmasti käynnistyisi ja tapahtuisi, me ollaan tänä vuonna tehty semmoinen pieni uudistus, että me ollaan pyydetty jokaisen tutkijapuheenvuoron perään joku kommentoimaan sitä esitystä. Kommentti voi olla lyhyt, napakka ja naseva, mutta se voi olla sitten myöskin vähän pohtivampi ja pidempi ihan kuinka kommentaattorit haluavat, mutta sitten myöskin avataan yleisökeskustelu siihen heti perään. Ja aikatauluakin on viime edellisistä vuosista pikkusen väljennetty, se on ollut aikamoista tämmöistä nopeita tykitystä, että nyt on vähän enemmän aikaa per esitys. Me odoteltiin aloitusta vähän pidempään, koska siellä on vielä yksi esiintyjä ja yksi kommentaattori ainakin saapumatta ja 20 ilmoittautunutta, mutta lähdetään tällä porukalla liikkeelle ja toivotaan, että sieltä valuu sitten loputkin. Pidemmittä puheitta voitaisiin lähteä liikkeelle ensimmäisestä esityksestä, jonka pitää Elina Renko Helsingin yliopistosta ja aiheena on mini-interventio sosiaalityössä. Ole hyvä, Elina.